Maailmassa näyttää olevan meneillään hyvin huolestuttavaa kehitystä monella tavoin. Kaikki näiden kilpailu lisääntyy ja levottomuuksia ilmenee melkein päivittäin eri puolilla maailmaa. Sinä, Yrjö, olet jo hyvin pitkään ollut tarkastelemassa tätä maailman menoa. Miltä sinusta tämä tämän päivän tilanne nyt oikein näyttää? Meillä on sellaisia valtavia asiantuntijoita, kuten se Albert Einstein. Nyt hän on keskuudestamme jo poistunut. Mutta hän sen sanoi aivan vähän jälkeen, muutama vuosi jälkeen toisen maailmansodan päättymisen. Sanoi jotakin, jonka minä nyt tässä haluan toistaa. Senkin voi tarkistaa, se on kyllä maailman lehdissä, kaikki suurten maiden lehdet sen julkaisivat, sen Albert Einsteinin jylhän sanan. Voi myöskin Suomen lehdet, minä itse luin se, onkohan minä se Guardian-lehti vai mistä minä luin sen sanasta sanaan. Ja syövytin mieleeni. Oli tapahtunut nimittäin siten, että muistaakseni Roomaan oli kutsuttu huipputiedemiesten kongressi, kansainvälinen kongressi. Ja Albert Einstein, aikamme huomattavin tieteellinen nero, jolla oli hyvin ratkaiseva osuus atomienergian käyttöönotossa, oli saanut kutsun tuonne kongressiin. Hänet oli kutsuttu oikein kunniavieraaksi. Mutta hän oli jo vanha mies ja ilmeisesti hänen lääkärinsä antoi toisen neuvon. Einstein ei matkustanut henkilökohtaisesti tuonne suureen kongressiin, vaan lähetti sinne messagein, niin kuin englanniksi sanotaan, sanoman. Ja se sanoma on jotakin, joka kannattaa tässä toistaa. Hän sanoi näin. Vuonna 1945, jolloin ensimmäiset ydinpommit räjähtivät ensin koealueella, sitten Hiroshimassa ja Nagasakissa, hirvittäminen seuraamuksineen. Kaikki asiat tällä planeetalla muuttuivat toisiksi. Mikään muu ei ole ennallaan kuin ihmisten ajatus- ja arvostustottumukset. Ja sitten hän jatkoi. Ellei myös näissä ajatustottumuksissa tapahdu yhtä perinpohjainen muutos, niin me kuljemme vääjäämättömään varmasti kohti totaalista tuhoa, planeetaarista tuhoa. Ja kun tämän sanoo tuollainen tieteellinen nero kuin Albert Einstein, niin eipä ole ihme, että se vavahdutti monia ihmisiä, ennen muuta niitä, jotka olivat jo ennestään huolestuneet ja jännittyneet ihmiskunnan kohtalosta. Silloin tuollainen huipputiedemiehen Neron, joka tunsi asiat, tiesi mitä puhui, joka puhui matematiikkaa eikä mielipiteitä, niin se vaikutti vavahduttavasti, niin se vaikutti minuunkin ja varmasti moneen muuhun. Mikään ei muuttunut. Entiset arvostus- ja ajatustottumukset hallitsivat ja hallitsivat tänä päivänä suurilta osalta. Tekisin mieli sanoa toistaiseksi ratkaisevalta osalta. Ja niinpä sitten muuta tämän Albert Einsteinin sanon jälkeen monet muut huippuajattelijat, historian tutkijat, tiedemiehet sanoivat vähintään yhtä jyrkkiä sanoja. Muun muassa englantilainen kuuluisa matemaatikko ja filosofi Herbert, tämä englantilainen. Muisteletko mahdollisesti Bertrand Russellia? Bertrand Russell, täsmälleen. Bertrand Russell sanoi hyvin jyrkästi, jyrkemmin kuin Albert Einstein. Hän sanoi, että näyttää todennäköisimmältä se, että tämä planeetta tulee kiertämään auringon ympäri lukemattomat vuosisadat täysin autioittuneena. Ihminen on sammuttanut elämän tältä planeetalta. Tämä on jylhä sana, kun Bertrand Russellin kaltainen tiedemies ja huippuloogikko, logistiikko sanoo tällä tavalla. Mies, joka tiesi, mitä sanoi. Ja näitä vähän samanlaisia Max Born, kuuluisa saksalainen ydinfyysikko, sanoi yhtä jyrkästi. Lainaten hieman sanoisinko teologista muotoa. Näyttää todella siltä, kuin luojamme olisi päättänyt lopettaa kokeilunsa tällä olentolajilla, joka nimittää itseänsä ihmiseksi.
Ja nämä huipputiedemiehet, nämä toinen toisa jälkeen puhuivat tässä äänilajissa, sanoivat tinkimättömästi semmoisen, sanoisinko, tieteellisesti totta, joka ei ole siis mielipidettä, arviointia, vaan matematiikkaa ja fysiikkaa, jota nyt ihmismero hallitsee. No niin, tämän minä sanoisin vastaukseksi, että tuohon kysymykseesi, toistaiseksi kuljetaan arveluttavaan suuntaan, mahdollisen totaalisen tuhon suuntaan, ihmissuvun itsemurhan suuntaan, mutta en ennusta. Ja tahtoisin tähdentää erästä asiaa, jota olen uudestaan tähdentänyt, kun olen rohjennut lainata nyt sotien jälkeen monissa sadoissa luennoissani esimerkiksi. Olen lainannut näitä huippuajattelijoita ja tiedemiehiä. Niin minä olen aina lisännyt, että älkää ottako tätä nyt semmoisena maailmanlopun profetiana, että vaan ottakaa se tiedemiesten varoittavana tosiasia ilmaisuna. Aivan niin kuin sanokaan, me puhumme nyt ympäristön suojelemisesta, taistelemme vesien ja ilmakehän saastuttamista vastaan, niin ei se ole mitään maailmanlopun profetiaa. Siitä puhutaan tiedemiesten suulla ja auktoriteetilla, jotta me havahtuisimme ja emme menisi tahalliseen itsemurhaan. Tässä mielessä nämäkin puhuivat, ja siinä mielessä minä rohkenen heitä toistaa, mutta haluaisin sanoa, että on syytä ottaa vakavasti sen, mitä nuo huipputiedemiehet ovat jo vuosia sitten sanoneet. Niin, tällä hetkellä näyttää todella siltä, että tiedemiehet ovat tiedostaneet nämä vakavat vaarat, jotka liittyvät ainakin tuohon ympäristökysymykseen ja sitä kautta koko ihmiskunnalle, mutta muut on jatkunut entistä rätäänsä. Näyttää siltä, että ihmisille on tavattoman tärkeää tuo muuttumattomuus saada pitää kiinni näistä asenteistaan ja ajatustavoistaan ja yleensäkin pitää kiinni omaisuudesta ja pitää kiinni tavasta kilpailla. Siis nämähän tuntuvat vaikuttavan ihmisten keskellä hyvin paljon nyt. Oikein. Miten sinusta näyttää, oikein, ovatko nämä niitä asioita, jotka ihmisiä eniten pyörittävät, ja miten sitten hyvä, tuo käänne voitaisiin saada aikaan? Sallipa sitten jälleen lainaan tähän kysymykseen liittyvän tiedemiehen ja tunnetun ajattelijan tutkijan sanan. Erik Fromm. Saksalais-amerikkalainen psykoanalyytikko, syvyyspsykologi ja psykiatri, hyvin toimiva ja menestyvä lääkäri, erittäin maailmankuulu ajattelija. Hän on sanonut erään erittäin väkevän ja vavahduttavan ajatuksen, jonka hän perustelee. Hän ei sitä sano irrallisena, hän perustelee. Hän sanoo, että kaikki me olemme enemmän tai vähemmän mielisairaita. Joka ikinen meistä on enemmän tai vähemmän unessa. Kun minä luin tämän ensi kerran jostakin ulkomaalaista lehdestä, niin minä vavahdin. Olin perehtynyt freudilaiseen psykoanalyysiin ja niin kuin tuhannet muut ovat siihen perehtyneet, ei se ole mitään erikoista. Se on ajan ilmassa. Jokainen, jota ihmispsyykke arvoituksineen vähän kiinnostaa, niin tuntee näitä asioita. Mutta kun tämän sanoi Erik Frommin kaltainen huippututkija, praktillinen tiedemies, maailman kuulu psykologi, niin se vavahdutti. Sitä ei olisi uskaltanut sanoa juuri muu kuin hänen kaltainen. Se oli niin rohkea sanonta. Kaikki me olemme enemmän tai vähemmän mielisairaita. Joka ikinen meistä on enemmän tai vähemmän unessa. Ja tähän jälkimmäiseen kohtaan minä erikoisesti tarraisin kiinni. Me olemme todella unessa. Ajatustottumuksen unessa. Siinä on alkupohjana, tekisin mieli sanoa, geeninen perintömme. Ehkä siinä on meidän karvaisen esi-isämme puusta laskeutune olennon perintö. Meissä itse kussakin, ennen kaikkea minussa. Ja joko niin kuin pohjana, turvallisuuden tarve, pelko, valmistautuminen taisteluun, olemassaolon taistelu, josta Darwin aikoinaan paljon puhui, ja monet muut hänen Darwinin mukana ja hänen aikana ja jo ennen häntä erään. No niin, tämä on meillä pohjat latauksena.